Nyt ollaan sitten Intiassa katsomassa, että minkälainen tämä sähköautotarjonta ja sähköinen liikenne ja yleensä liikenne täällä Intiassa on. Mutta onhan tää kaikkea muutakin. Täällä on täällä liikenteen seassa menee kameleita, rottia, sikoja, ehkä lehmiä on eniten. Kaikki mahdolliset eläimet täältä kyllä löytyy täältä liikenteen seasta, mutta kaikki vaan tuntuu sujuvan. Mä oon nyt täällä pari viikkoa, niin vähän jännittää, että monta onnettomuutta tässä 2 viikon aikana nähdään. On tää ihan hullu tää liikenne täällä. Tämän videon sponsoroi Valle-laturit. Tutustu luotettaviin kotimaisiin kotilatausasemiin oheisesta linkistä. Vakuutukset kesäautoille, käyttöautoille, lapsille, kodille ja kaikille muulle tärkeälle osoitteesta pohjantähti.fi/Keski-Suomi. Autotalo Amperin myyjillä on hallussa kantamat ja kilowatit. Meiltä saat itsellesi sopivimman auton rahoituksella tai ilman, kotiin toimitettuna. Nyt meillä on alla tällainen Tatan, tällainen vähän niin kuin SUV-mallinen maastoauto. Ja niin kuin kuvasta näkyy, niin täällä haetaan väärän puolella liikennettä. Ensimmäinen kulkukoira meinasi jäädä jo alle. Ei tästä tule mitään. Parempi, että taitavammat ajaa. Ja vilkku on väärän puolella. Ei. Mut ootas nyt. Hei, Rami, Yeah. is this electric car? No, it's diesel. What? Petrol. Okay, then you have to drive it. No, you will have. No. Now, right. No niin, nyt ollaan Mut siellä taas yksi lehmä köllöttelee. Hyvä, ettei häntä jäänyt alle. Lehmät on ihan päälliköitä ja sonnit täällä. Että on tää vähän erilaista. Ei Suomessa saa tälleen surpata kattoikkunasta, mutta täällä se on ihan ok, koska kaikki muutkin ajoneuvot on niin täynnä jengiä, ettei ne mahu kyytiin. Hello. On tää aikamoinen. No niin, ja taas on löytynyt täältä latureita. Nämä on nyt tällaisia Shellin rechargeja. On vaan kyllä 30 kilowattisia ja sitten tuossa on vähän tuollaisille riksoille ja mopoille ja moottoripyörille on sitten tuollaista vähän heikompaa latausta. Mutta niitä sähköriksoja ei ole kyllä näkynyt yhtään, mutta mä kyllä kuulin, että niitä olisi tulossa. Että joku yhtiö jo, joku firma on jo niitä alkanut esittelee, mutta ei ole tullut vielä. Et valitettavasti kaikki on vielä volttiksia, mutta eiköhän ne sieltä sitten tuu. Mutta 30 kilowattia ei kyllä ole kauhean paljon tuohon auton lataukseen. Mutta siitä se lähtee, niinhän se lähti Suomessakin. It's a sweet. Welcome. Welcome to Bharti. Pray to God. No niin, taas löytyy täältä yksi laturi. HP Charge. Ei kerrota nyt tehoja tässä. No, yksi laturi löytyi sieltä. Mutta ei ehkä kovin lupaavat näytä. Mutta R5 se toimii tai äpillä tämäkin. Ei ole ruuhkaa taas tälläkään laturilla. Täällä olisi kyllä mukava latailla, kun kaikki laturit on ihan tyhjiä. Ei ole laturiraivo Intiassa vielä.
Should I explain in English? Sweetness. Very crispy. Crispy, yes. Very good. Tasted good? Niin kuin Suomessa monesti puhutaan siitä, että mitä väliä sillä on, että jos suomalaiset vähän tekee pikkusen päästöjä kuin nämä kiinalaiset ja intialaiset, niin täällä on 1 miljardi tai 2 miljardia ihmistä, jotka ajaa kuitenkin polttiksilla. Että eihän suomalaisten päästöillä ole mitään väliä. Mutta sitten jos miettii sit samaa analogiaa toisinpäin, että jos me tehtäisiin niin kuin intialaiset ja kiinalaiset, että me heitetään kaikki roskat vaan jokeen tai naapurin puolelle tontille, niin olisiko se sitten kiva asuinympäristö? Että kyllähän ne lähipäästöt tuntuu siellä Suomessakin. Kyllä sen huomaa siinä ihan omassa pihassakin, että täräytät se siinä se vanhan dieselmoottorin käyntiin vai käytät se sähköauto, niin sen huomaa kyllä ihan itsekin ja sitä huomaa sen, että on niin kuin herkistynyt nyt sille polttoaineen katkulle, siis kärrylle. Sen huomaa paljon selvemmin nyt kuin aikaisemmin. Mutta täällä on vielä paikkapaikoin ihan siistiäkin luontoa, mutta ei ihan joka paikassa. Tai siis suurimmassa osassa ei ole. Aika sotkusta täällä on kyllä. Harmi, kaunis maa. Kattoikkunan ajelu jatkuu taas, kun ollaan menossa vuori yli. Tuolla näkyykin taustalla varmaan vähän vuori. Tää on vähän tällaista metsäisempää seutua täällä. Ja täällä on myös verratussa apinoita puussa. Mutta aika rauhallista täälläkin tää liikenne on. Että ei hirveän kovaa ajeta täällä, että 20, 2-30. Mutta ihan kivat maisemat täälläkin. Kyllä tää maaseutu on ehdottomasti sellaista, minne kannattaa sitten tulla, kun Intiaan tulee. Toivottavasti te osaatte arvostaa noita kattoikkunapätkiä, koska tällä 50, kun kiipee tonne ylös, niin koko ajan kramppaa jostain. Täällä on taas yksi päällikkö tullut parkkipaikalle. Ollaan tässä viinakaupan edessä, niin ehkä se tuli vähän ottaa jotain lehmää väkevämpää, että saisi taas pötsin käynti. Ja täällähän on toi niinku alkoholi tai humalaraja, miksi sitä nyt sanotaan tuolla liikenteessä, niin se on 0, eli täällä ei saa olla sit yhtään alkoholia vedessä. So what happens if you drink and drive? Do you get fined or We you will go to jail or? we will go give the warning, and one time is the fine. If we'll have a second time, then we have to go to the jail. Okay, for how long time? 3 months. 3 months? Niin kattoikkunaraportit jatkuu. Nyt ajellaan täällä tällä hiekkatietä ja niin hiekkatie loppuu. Täällä on aika yllättäen noita hiekkateitä. Pääasiassa nämä on noita asfaltoituja teitä, mutta aika huonokuntoisia. Ne on vielä huonokuntoisimpia kuin Suomessa. Sitten niillä on tällainen, välillä on ollut tällainen tuplahidastetöyssy. 2 ihan kiinni toisessa olevia hidastetöyssyjä ja se on niin ihan killeri, että siitä ei kovin matalalla autolla pystyisi edes ajamaan. Ja vasemmanpuoleinen liikennehän täällä on, mutta väliin mennään oikealtakin puolta, jos nyt sattuu olemaan sitten vähän enemmän liikennettä, ettei pystytä mennä sitten omaan puolta. Tai oikealta puolta pääsee nopeammin, niin sitten ajetaan oikealta puolta. Ei se ole niin tarkkaa Intiassa. Sitten täällä on pari tällaista kotimaista intialaista autonvalmistajaa kuin Tata ja Mahindra. Tata on nyt tääkin auto, millä me ajellaan just, ja Tatan noita sähköautojakin on näkynyt aika paljon. Sellaista Nexon sähköautoa, ja se vaikuttaa kyllä tosi hyvän näköiselle autolle, että semmonen varmaan just sellaisen Citroen EC3 kokoinen pieni vähän suvimainen auto ja hyvä maavara, mikä täällä on kyllä tärkeää.
Ja täällä toi rengaskoko kyllä niinku korostuu erityisesti, että täällä kun on huonot tiet, niin sitten jos niitä rengasrikkoja tulee, niin se olisi kiva, että se renkaan saisi sitten vaihdettua siinä viereisessä kojussa, missä nyt sattuu olemaan sellainen rengasliike, ettei tarvi odottaa jotain erikoisprofiilia vaikka 2 viikkoa. Niin se on tärkeää, että sen takia noissa halvemmissa autoissa ja kiinalaisissa autoissa ja näissä idän autoissa on pienempi rengaskoko. Näyttäähän se tyhmälle, mutta kyllä täällä se käytännöllisyys on tärkeämpää kuin se ulkonäkö. Itse asiassa sellaisia tuunattuja autoja täällä ei oikeastaan näkynyt vielä yhtään mun silmään. No niin, taas tulee kuoppa. Sitten poliiseja ja paloautoja täällä ei näe oikeastaan ollenkaan, että noita ambulansseja on jonkun verran näkynyt, mutta ei niitäkään hirveästi. Siis se on uskomaton, miten vähän täällä nyt näyttäisi näitä onnettomuuksia tapahtuvan. Nyt ollaan oltu täällä vajaa viikko. Me ollaan nähty yksi onnettomuus, sellainen ihan pieni pusu kuorma-auton vai bussin ja henkilöauton välillä. Että siinäkään ei onneksi käynyt muuta kuin tullut pientä kolhua, mutta uskomattoman vähän nää täällä kollaroja. Tietysti nuo pienet nopeudet vaikuttaa tosi paljon ja kyllä nämä ajaa tosi keskittyneesti, että se on kyllä ihailtavaa, että miten kuljettaja, niin se ei käytä kyllä mitään kännykkää täällä, vaan se keskittyy siihen liikenteeseen. Se on oikeastaan niin kuin ainut mahdollisuuskin. Sieltä taas tuli äänimerkki, että auto on menossa ohi, mutta vastaan tulee lammaslauma. Niin mitäs nyt sitten? Joo. Hello. Ollaan patväisti tällä kertaa, mutta tällaista tää on tää liikenne, tosi joustavaa. Sitten jos mietitään vähän liikennekulttuuria, niin että onko täällä mitään sääntöjä, niin mä en ole kyllä ainakaan huomannut mitään sääntöjä. Ja ei täällä ole mitään väistämissääntöjäkään. Täällä on enemmän vähän sellaista niin viidakon laitetta. Pienimmät väistää, heikommat väistää, pienimmät autot, mopot väistää. Et jos nyt niin katsotaan sellainen kasteittain, että mikä on se alin kaste sen liikenteessä, se rotat. Niitäkin on tossa näkynyt muutama kuolleena tien sivussa. Sitten tulee roinat. Ja sen jälkeen yllättäen mun mielestä niinku ihmiset, että jalankulkijat täällä on niinku sellaisessa aika heikossa asemassa. Vaikka sulla on suojatie, niin ei nuo autot pysähdy, ei todellakaan. No tietysti sitten jos jotain sattuisi, niin sit varmaan autoilija olisi vastuussa, mutta kyllä jalankulkija on täällä heikoilla. Eikä ole siis, aika vähän on niitä suojateitäkin, että vähän on sellaista haastavaa. Sitten tietysti tulee moottoripyörät, mopot, riksat, pienet autot, pienet tai isommat henkilöautot, lava-autot, kuorma-autot. Ja koirat oli ehkä sitten siellä. Koirat oli ehkä sitten siellä pohjasakkaa myöskin, mutta kyllä täällä paljon noita kulkukoiria on näkynyt tuolla liikenteessä. Mutta sitten kuorma-autojakin korkeammalla tässä arvoasteikossa niin on yllättäen on lehmät ja sonnit. Lehmähän on täällä pyhä eläin ja lehmä saa aina tehdä mitä sitä huvittaa. Ja se on kyllä huvittavaa, kun tuolla välillä lehmät syö jostain keskikorkealta kukkia ja autot väistää kiltisti. Ei, se on oikein normaali. Mutta kyllä me selvästi täällä niin kuin länsimaiset tuntuu olevan vähän semmosia esimerkkejä, että länsimaiset on adoptoinut tuon sähköauton vähän nopeammin, niin se on kyllä ihan hyvä asia, koska kyllähän nämä katsoo sitä, että mitä siellä Euroopassa tapahtuu ja millaisilla autoilla ne ajaa. Ja selvästi se sähköauto on tännekin tulossa, että tää nyt on tietysti aika monta vuotta jäljessä, ehkä ollaan 5 vuotta täällä Suomen aikataulu perässä, mutta kyllä se sieltä tulee se sähkö. Ja näillähän on kunnianhimoinen tavoite, että 2030 ei olisi enää yhtään bensapumppua kaupungissa tai tässä maassa. Et sitten mentäisiin sähköllä, vedyllä, maakaasulla ja alkoholilla, siis viinalla. Et nytkin jo se sekoitussuhde on aika korkea täällä. Et kyllä se sieltä tulee päästötön liikenne ja kyllä se täällä noissa suurkaupungeissa se savusummu on aika moista, että kyllä se olisi ihan tarpeen. Mutta jatketaan raporttia seuraavassa kohteessa. Alkaa liikenne vähän lisääntyä, niin ei täällä enää kovin kauan viitti surffailla täällä katolla.
No niin, siellä Amerikassa kun käytiin siellä yhdellä aika isolla huoltoasemalla, niin nyt ollaan sitten täällä intialaisella huoltoasemalla ja tää on tommonen kuin Udupi Mumbai. Ei tää nyt ihan yhtä iso ole kuin se amerikkalainen, mutta on tää nyt jonkunlainen. Täällä on muuten aina palvelua sitten huoltoasemalla, ei tarvii itse tankata. Mutta ei kyllä näyttyisi äkkiseltään yhtään latausasemaa täällä. En tiedä olisiko jossain. Pitää katsoa Blacksharesta, näyttää kuitenkin niitä olevan täällä jonkun verran. Mut nyt mennään ehkä ensin tonne vessaan ja sitten mennään tonne katsoa mikä on tarjonta taukopaikalla. Siellä olisi vähän kändiä. Mut nyt otetaan pikku teet eli chai. Chai. Yes. Eli tuohon tiskille maksettiin ja nyt sitten toiselta tiskiltä sit käydään hakemassa. Ehkä vähän tämmönen intensiivisempi tää meininki täällä kuin siellä Bakissa sillä ainakin lämpimämpi. No olihan sielläkin ulkona lämmin, mutta täällä ei ole turhaa niinku tuhlattu ikkunoita. On tää sentään tuulettimia aika paljon tuolla katolla. Is that to see? Yeah. This is for you. Okay. Vorapaus, small snacks. Pikku purtavaa tähän väliin. Ei, täällä aina ensin syödään ja sitten vasta juodaan. Like this, open this. Or, but in my case, we will put chutney. No, mulle ei mitään mausteita. Yeah. Yeah. Spicy. No spice. Oh, spicy. Tin chai. No niin, olihan siellä kaikenlaista tarjontaa täälläkin ja vähän lämpimämpi tää tunnelma ehkä tai kuumempi kuin tuolla Texasissa. Tuolla oli vielä toinen katos. On tää vähän samanlainen. Täälläkin on 2 katosta. On tää aika iso huoltoasema. Vertaan noissa kotimaisiin. Mutta on tää vähän tällaista erilaista tää kuin noin meidän Esso-baarit. Niin tää on tämmönen Udupi. Udupi. Ehkä se on se nimi. En tiedä onko toisen nimi. Ehkä se on. Tuossa sanotaan, että clean and ultra modern toilet. Ei se nyt ehkä ihan ultramoderni ollut, enkä mä nyt tiedä, onko se niin kliinikään, mutta ihan ok kuitenkin niin taso, tähän yleiseen tasoon nähden, niin olihan se siistiä. Siellä oli länsimaiset WC-istuimet ja sitten oli tällaiset intialaiset reikätyyppiset ratkaisut sitten osassa niistä koppeja. En mä tiennytkään, että Pajamies HP:lla on ihan oma tämmönen huoltoasemaketjukin täällä Intiassa. Jaha, mitäs meillä on täällä? Meillähän on oikein 60 kilowatin laturi. CCS löytyy. En tiedä onko kunnossa joku siellä. Jotain punaista se näyttää, ettei nyt ehkä ihan tän varraa. Sitten on vähän tällainen hitaamman näköinen töpselilaturi. Onhan täällä toinenkin tökkeli, mutta se vähän roikkuu tossa sen näköisenä, että se ei ole ehkä ihan kunnossa. Mutta aika hiljasta on, ei näy ketään. No niin, nyt ollaan sitten ajettu tällaista intialaista moottoritietä, siis se on tällainen niinku expressway täällä. Eli se on vähän parempi nelikaistainen moottoritie. Siinä on oikeastaan se ero, että siellä ei ole mopoja eikä riksoja eikä lehmiä. Siellä on 2 kaistaa kumpaakin suuntaa. Ja siellä on niinku vähän parempi se asfaltti ja hyvässä kunnossa se, että siinä nyt pystyy 100 tai 120 ajaa, mutta aika paljon siellä on liikennettä, ettei siellä ihan 120 pääse. Ja sitten kuitenkin niin Piantarien puolelta saa ohittaa ja itse asiassa ne kaikista nopeimmat menee sitä niinku ihan vasenta puolta sieltä Piantareelta kaikista ohi. Se on niinku ihan ok. Ei sit kukaan suutu.
Ihan sujuvaa liikennettä ja nyt on kuulemma Delhin ja Mumbain välille tulossa kans uusi expressway. Sitten kuulemma matka-aika putoaa, se on 1000 kilometriä, niin nyt se matka-aika on noin 24 tuntia, niin sitten se putoaa sellaiseen 12-14 tuntia. Huikeeta edistystä. It's a Tata. Brand is the Tata. Okei. Okay. Se oli Tata. Semmoista en olekaan ennen nähnyt, tuskin olette tekemään. Muuten nyt tästä Intian ja yleensäkin tällaisesta aasialaisesta liikennekulttuurista, niin tämähän vaikuttaa sillä niinku äkkiseltään tosi kaoottiselta ja tosi vaaralliselta ja pelottavalta. Mutta oikeastihan tää on niinku tosi, en voi sanoa turvallista varmaan, mutta hyvin harkittua tällaista, että ei tää tehdä mitään äkillisiä liikkeitä. Muutenkin niin tää virtaa vähän niin kuin vesi, että sieltä mennään missä on tilaa ja väistetään ja ei kaahailla. Mennään aika rauhallisesti kuitenkin. Nopeudet on aika pieniä, ei varmaan yli 5-60 mennä missään kohtaa. Ja sitten tää tööttäily täällä, eli äänimerkin antaminen, niin tämähän on ihan niin kuin se pitäisi olla myös Suomessa tai Euroopassa. Suomessahan äänimerkki annetaan sitten, kun on meinannut tapahtua jotain. Et se on vähän niin kuin sellainen kettuiluväline se äänimerkki. Et sille ei niin kuin oikeastaan varoiteta, vaan sillä vittuillaan. Täällä taas niin kuin Intiassa ja Indonesiassa ja Kiinassa, niin nehän tööttäilee niin kuin vähintään kerran minuutissa, kun ne ajaa tällaisen ruuhkaisen tielläkin. Sen takia, että annetaan se äänimerkki, että varoitetaan edellä menevää, että aion nyt ohittaa sut, tai jos joku meinaa kääntyä eteen, niin et huomasitko, että täältä ollaan tulossa, että täällä ajaa alle. Et se on sellaista ennakoivaa ajamista. Et oikeastaan tää on tää aasialainen liikennekulttuuri ennakointia niin kuin sillä parhaimmillaan, vaikka tää vaikuttaa tosi kaoottiselta. Että tätä toivoisi kyllä vähän niin kuin tonne Suomeen ja Eurooppaakin, että osattaisiin käyttää sitä äänimerkkiä ennakoivasti varoittamaan jostain, ettei tapahtuisi niitä onnettomuuksia. Et se on mennyt vähän käänteiseksi nyt sitten siellä meillä Euroopassa. No niin, nyt ollaan menossa Vintage Car museoon. En yhtään tiedä millaisia on intialaiset Vintage Carit, koska Vintage-autot tai vanhat klassikot, koska mun mielestä täällä käytetään kaikki aika loppuun. Voi olla, että jotain löytyy. Katsotaan. Täältähän löytyy tällainen takatuuppari 7-sarjalainen klassikko BMW. Ilmeisesti joku on halunnut pöllyttää vähän penkkoja täällä Intiassakin. Olihan siellä kaikenlaisia vanhoja britti- ja amerikkalaisia, todella vanhoja, ennen toista maailmansotaa tehtyjä autoja. Vähän outo paikka, kun sinne ostettiin lippu, että saa ottaa valokuvia, mutta sitten ei saa ottaa video kuitenkaan. Ehkä nyt otin vähän kuitenkin peräkkäisiä valokuvia, joista voi muodostaa video. No niin, nyt tää mun Intian matka alkaa tässä pikkuhiljaa päättymään ja on kyllä ollut aikamoista 2 viikkoa tässä, mutta kyllähän tää
Aika hyvän jäljen jättää tuonne muistoihin tää reissu, että on ollut kyllä monenlaista tapahtumaa. Tietenkin ne mitä tekin näitte nyt, mutta aika paljon muutakin mitä tässä on ollut. Ja ehkä vähän tällainen kaksijakoinen homma tässä nyt jää, että on tavallaan niinku ihan mielettömän lämpimiä nämä ihmiset täällä ja mukavia ja hauskoja. Mutta sitten miksi täällä on näin sotkusta ja luonnosta ei paljon välitetä, mutta ehkä sekin sitten muuttuu, kun ne vähän sitten alkaa kattelee, tai kun ne selvästi seuraa, mitä muualla maailmassa tapahtuu länsimaissa, niin sitten Intiaakin saataisiin vähän tätä siisteyttä. Se on vähän surullista, miten paljon roskaa täällä on. Mutta ihmettelen kyllä liikennettä edelleen. Täytyy kyllä nostaa korkealle hattua intialaisille tuosta liikennekulttuurista, että se on niin sellaista joustavaa ja ihmiset on todella keskittynyt siihen liikenteeseen. On pakko ollakin, koska muutenhan siellä kuolisi koko ajan. Mutta se on kyllä tosi joustavaa ja uskomatonta, että niitä onnettomuuksia mä en ole nyt nähnyt vieläkään, kun olisikohan 2 vai 3 tässä nyt tämän parin viikon aikana ja kuitenkin se liikennemäärä on ihan valtava. On kyllä siinä mielessä tosi hienoa, että vois vähän suomalaiset ottaa mallia tuosta tollasesta ennakoivasta ajamisesta, eikä täällä kukaan niinku hermostu tai loukkaannu, jos joku tulee eteen. Se on kyllä monessa kohti, niin meillä olisi paljon opittavaa tästä Intian liikenteestä. Mutta vielä ei ole matka päättynyt. Vielä matka jatkuu, että katsotaan mitä huomenna tapahtuu. Joo, nämä intialaiset, niin nämähän on kyllä todella hintatietoista porukkaa. Mä en sano saita tai kitsas tai pihi, vaan nämä on hintatietoista porukkaa, koska täällähän tämä tulotasokin on pienempi. Täällä tuollainen keskivertoinsinööri tienaa 300 € kuukaudessa. Sillä pitäisi sitten ostella sähköautoa, niin ei se nyt sitten varmaan ihan heti ole siinä listan kärjessä, jos ajetaan nyt mopolla tai skootterilla. Siinä mielessä kyllä nuo halvat sähköautot, just niin kuin Citroen EC3 kokoiset autot, niin ne on tosi tärkeässä roolissa täällä, koska sen kokoisia autoja täällä on paljon, monella merkillä. Hyundaillakin näyttää olevan samanlaisia ja Kialla. Ei sähkönä vielä, mutta polttiksina. Et kun se saadaan se koko luokka sähköstettyä, niin kyllä ne sitten myös osaa nämä intialaiset laskea, että kumpi tulee halvemmaksi. Me tuossa laskettiin yksi tapaus, missä auto kuluttaa 9 litraa, eli just se tata, millä tässä nyt on 2 viikkoa ajeltu. Jos se kuluttaa 9 litraa ja täällä on sähkö aika halpaa, niin se sähköautolla se ajaminen maksaisi 1,2 € per 100 kilometriä. Ja vaikka täällä on bensa halpaa, niin silti se on se 9 € per 100 kilometriä. Se on melkein 10 kertaa halvempaa ajaa siinä sähkö. Niin kyllä nämä osaa laskea sit siinä vaiheessa, että kumpi tulee halvemmaksi. Uskoisin, että aika nopeasti se sitten lähtee, kun ne pienet sähköautot vaan tulee. No niin, nyt ollaan matkalla koti-Suomeen, mutta on vielä yksi Intiaan liittyvä tehtävä, mikä pitää suorittaa. Me ei nyt päästy ajan riksalla tuolla Intiassa, mutta meillä on tällainen pieni riksa menossa Suomeen, erikoislähetys yhdelle erityiselle suomalaiselle. Inja, mulla olisi sulle lahja Intiasta. Intia. Niin. Tiedätkö mikä se on? Se musti. Riksa. Riksa. Sanotko namaste? Namaste. Tämä Riksa niin me ruokaide. Ai, saatapa se. Dilakanava. Comment to Yatutka. Balatan, Sarovalla, Videolla. Bye bye. Okei, perfect. Tilakanava. Dilakanava. Sitten
Then next, kommentoi ja tykkää. Kommentoi ja tykkää. No, this is the wrong. Correct. Then next is, nähdään seuraavalla videolla. Enna seuraavalla videolla. Okay, let's practice. Nähdään seuraavalla videolla. No. Nähdään. Nähdään. Okay, let's try another one. Palataan seuraavalla videolla. Palataan seuraavalla videolla. Böi böi. Böi böi. Bye bye. Okay, perfect.